olisi tarjolla kolmen webinaarin sarja, joka tarjoaa vahvistusta verkostojen hyödyntämiseen, uudistumisen ja kilpailukyvyn tueksi. Toivottavasti tämä webinaarisarja herättää uusia ajatuksia ja saa pohtimaan organisaation niitä pitkän aikavälin uudistumisen taustalla olevia tekijöitä ja toisaalta ulkoisten verkostojen mahdollisuuksia. Tässä webinaarisarjassa on luvassa tiivissä muodossa tietoa ja kommenttipuheenvuoroja, vertaistukea, yritysesimerkkejä sekä yhteistä keskustelua ekosysteemien kehittämisen ajankohtaisista teemoista. Ekosysteemeistä puhutaan paljon ja ne vilisee yritysten arjoissa, kun tutkimuksessa ja julkisen sektorin kehittämispuheessa. Mutta tämä saattaa usein jäädä hyvin ohueksi, sanotaanko yläpilveksi. Ja siksi näissä webinaareissa sukelletaan tarkemmin siihen, että mitä uutta tämä ekosysteeminäkökulma tuo yrityksille ja muille tutkimuksen, kehittämisen ja innovaatiotoiminnan parissa työskenteleville organisaatioille. Ja mistä ekosysteemien kehittämisessä on lopulta kyse? Yksinkertaisuudessaan yritysten ja muiden organisaatioiden kiinnitettävä yhä laajemmin ulkoisten verkostosuhteiden hyödyntämiseen huomiota. Ja sanotaankin, että 99% ideoista syntyy organisaation ulkopuolella. Sanota kuuluu, että vanhoilla verkostoilla ei uudistuta ja tekemällä entisillä keinoilla entiseen malliin saa enemmän entistä. Ja toisaalta vielä se, että isot kriisit on seuranneet viime aikoina toisiaan ja globaalit haasteet edellyttää yrityksiä uudistumaan, tekemään aiempaa, laajempaa ja syvempää yhteistyötä monipuolisen toimijajoukon kanssa uudistumisessa, uusien tuotteiden palveluiden luomisessa. Ja siksi me kutsutaankin mukaan yritysedustajat, kehittäjä- ja oppilaitosorganisaatioiden edustajat, jotka on kiinnostuneita kasvusta, uudesta liiketoiminnasta, tiedosta ylipäänsä ja niiden myötä oman organisaatio- ja toiminnan uudistamisesta. Tervetuloa mukaan.